Ethan Hunt on palannut jälleen kerran ja ainakin mainosmiesten puheitten mukaan viimeistä kertaa. Jo aiemmin aloitettu taistelu ylivoimaiselta vaikuttavaa tekoälyentiteettiä vastaan ei ole suinkaan ohi, ja vaikka Ethan ja tämä muut IMF-kumppanit saivatkin viimeksi pienen erävoiton, koko maailmaa uhkaava ydinsodan uhka ei ole suinkaan väistynyt, ja kuten varmaan arvasitte, tästä käynnistyykin jälleen kerran taisteluaikaa sekä pirullisia juonia punoneita pahiksia vastaan, ja totta kai ainoa, joka voi estää tämän suuren tuhon ja pelastaa miljardit ihmiset, on kukapa muukaan kuin Ethan Hunt. Tom Cruisen tähdittämä Mission Impossible-elokuvasarja on ehtinyt tosissanoen jo 8. osansa, ja kuten ainakin etukäteen on kerrottu, tämä 2-osaisen finaalin jälkimmäinen puolisko, eli The Final Reckoning, on ainakin näillä näkymin elokuvasarjan viimeinen osa, jonka johdosta tekijät on halunneet lähteä selvästi niin sanotusti isoista ovista, ja paitsi että tämä elokuvaparin jälkimmäinen puolisko onkin kestonsa puolesta melkoinen järkäle lähes 3 tunnin mitassaan, myös tarinansa puolesta se pyrkii olemaan niin iso ja massiivinen kuin se tämä elokuvasarjan puitteissa on vaan mahdollista, mutta onko tämä kaikki paisuttelu tehnyt Final Reckoningista myös automaattisesti elokuvasarjan upeimman osan ja sen uljaa finaalin, mitä se haluaa selvästi olla? No, aletaanpa katsomaan vähän tarkemmin. Tarinansa osalta The Final Reckoning on selkeästi elokuvasarjan tummasävyisin ja raskassoutuisin osa, ja tämä käy ilmi etenkin elokuvan ekan tunnin aikana, joka on varattu lähes yksinomaan silleen, että yksi kerrallaan elokuvahahmot maalailee pitkien dialogikohtausten kautta melkoisia maailmanlopun kuvia ja apokalyptisia visioita, ja vieläpä niin monien toistojen myötä, ettei kellekään jää varmasti epäselväksi, kuinka isot nuo panokset on tällä kertaa. Vaikka Ethan Hunt ja kumppanit on pelastaneet maailmaa jo monta kertaa aiemminkin, tekijät on halunneet tällä kertaa alleviivata, että uskokaa nyt, tässä elokuvassa tää on vakavampi juttu kuin koskaan aiemmin, ja kaikenlaista ekspositiota harrastetaan muutenkin niin paljon, että jossain vaiheessa se alkoi tuntua melkeinpä katsojien aliarvioimiselta, sillä jos rehellisiä ollaan, niin kyllähän nämä samat juonikuviot kaikkine ydinpommeineen, avaimineen ja aikalaskureineen on nähty jo niin monta kertaa, että niiden suhteen pysyy kärryillä, vaikka tämän 3-tuntisen elokuvan aikana olisi ottanut pienet torkutkin, kuten esimerkiksi eräs lujaa kuorsannut herrasmies teki samassa näytöksessä, missä itse olin, ja totta puhuen epäs ollut itselläkään kaukana, sillä niin hidastempoinen ja yksitotinen elokuva ensimmäinen tunti tosiaan oli, ja tossa vaiheessa mun pusero rupesi hiipimään jo tosissaan pieni peleko, että näinköhän tekijät on ryhtyneet kompastelemaan ihan kalakkiviivoilla ja päättäneet ryhtyä tekemään mukaan ihan tosissaan vakavaa päätöstä elokuvasarjalle, jonka vahvuus on ollut yleensä aina se, että se ei ota itseään turhan tosissaan, vaan tietää edustavansa omanlaistaan hömppää, joskin erittäin hyvin tehtyä hömppää, enkä mä edes liioittele ainakaan tieten tahtoen, kun sanoo, että näistä pisimmistä dialogikohtauksista olisi voinut saksia pois ihan huoletta vaikka puolet, ja täysin sama asia olisi tullut silti katsojalle selväksi, joskin huomattavasti tiiviimmässä muodossa, joka olisi puolestaan lyhentänyt myös elokuvan tarpeettoman pitkää kestoakin. Syystä tai toisesta The Final Reckoning tuntuu ottava itsensä paikotelle vähän liiankin vakavasti, ja monien etenkin isompien pomojen dramaattisten puheenvuorojen ja lopun juustoilumonologien aikana tanssaheltiin jo vaarallisesti jossain parodian ja korniuden välisellä trapetsilla, ja vaikka lähtöasetelmana toimiva eräänlainen digitaalinen sota tekoälyä vastaan tuntuikin alkuun aidosti ihan mielenkiintoiselta ja jopa pelottavalla tavalla ajankohtaiselta, loppuviimein tuostakaan kulmasta ei oteta ihan hirviästi irti, ja periaatteessa koko entiteetin olisi voinut korvata joku ihan perinteinen pahishahmo, ja lopputulos olisi ollut melkeinpä sama. Kuin alleviivatakseen kaiken lopullisuutta, elokuvan varrelle on sijoitettu myös lukuisia flashbackkejä elokuvasarjan aiempiin osiin, ja vaikka niiden tarkoitus onkin ollut varmasti herättää nostalgisia tunteita elokuvasarjan innokkaimpien fanien keskuudessa, tämmöiselle kasuaalille kuluttajalle kaikki tämä tuntuu enemmänkin vähän sekavalta, sillä rehellisyyden nimissä mä en osais sanoa mitä missäkin osassa tapahtuu, vaikka mulla olisi piippu ohimolla, ja kaiken kaikkiaan elokuvan tunnepuoli jätti muutenkin melkoisen kylmäksi, ja vaikka Final Reckoning haluaa saada sut selvästi jännittämään esimerkiksi tiettyjä hahmojen kohtaloita ja pelkäämään heidän puolestaan, aika pikaisesti käy selväksi, että ei tää elokuva tuu tekemään loppuviimein mitään sen isompaa irtiottoa tai yllättämään aiempiin elokuviin verrattuna, ja kaiken kaikkiaan story osalta yllättävintä oli ehkä lopulta se, että se ei yllättänyt millään tavalla tai tehnyt mitään semmoista, mitä me ei olisi nähty jo monta kertaa aiemmin, paitsi tämän elokuvasarjan, mutta myös muidenkin vastaavien elokuvien aikana. Mutta eihän näitä elokuvia toisaalta minkään tarinan takia ensisijaisesti katota, vaan ison toiminnan, näyttävien stunttien ja sykettä nostattavan tunnelman takia, ja näiden suhteen elokuva rupesi luojan kiitos lyömään pökkyä pessää ihan tosissaan melkoisen unettava ekan tunnin jälkeen, ja juuri sillä tavalla, mitä tämä elokuvasarja vaan osaa. Tälläkään kertaa tekijät ei ole halunneet tyytyä mihinkään ihan tavanomaisimpaan räiskintään ja räjähyksiin, vaan tarjolla on jälleen lukuisia, keskenään mukava erilaisia, mielikuvituksellisia ja aidosti näyttäviä toimintakohtia,
lentokonekohtauksia, jotka oli taidettu kuvata myös valtaosin ihan aidoissa lokaatioissa, joka on aina omiaan lisäämään kohtausten mukaista tempaavuutta ja sitä aitoa vaaran tunnetta, ja tämä korostuu etenkin loppusuoran näyttävässä ja markkinoinnissakin näyttävästi esillä olleessa lentokonekohtauksessa, jossa ikinuori Tom Cruise roikkuu ihan oikeasti koneen siivellä ties missä korkeuksissa ja asennoissa, ja juuri tämän kaltaiset mukava överiksi vedetyt ja tietoisen epärealistiset kohtaukset onnistu pistää edelleen hymyn kasvoille, kuten niitä varmasti pitikin, samoin kuin Cruisen jo lähes meemiksi muodostunut juoksu, jota oli tarjolla tälläkin kertaa lukuisissa eri maissa ja kaupungeissa, ja niin kuin nuissa ei olisi ollut jo itsessään tarpeeksi, niin tällä kertaa Ethan juoksee jopa ihan juoksumatollakin, joka tuntui jo jonkunlaisilta silmäiskulta tekijöiden suunnalta, että kyllä, me tiedetään itekin, kuinka paljon te vitsailette tuosta pinkomisesta, joten tässä vielä varmuuden vuoksi vähän lisää. Myös tunnelmasuhteen elokuva nappaa mukaansa lähes väkisillä loppusuorassa aikana, jossa taistua käydään samanaikaisesti monessa eri paikassa ja monen eri tahon toimesta, ja viimeistään tuossa vaiheessa kaikki haukottelu oli unohtunut jo itselläkin, mutta kaikesta räväkkyydestä ja hektisyydestä huolimatta loppuviimein elokuvan mieleenpainuvimmaksi kohtaukseksi muodostui ainakin omalla kohdallani keskivaiheen seikkailu uponneessa sukellusvenneessä, jossa ei kuultu ainakaan muistaakseni tippaakaan musiikkia ja dialogiakin vain yksi sana, ja keskiössä on vain tuossa ahtaassa ja vaarallisessa paikassa seikkaileva Hunt, ja tuon mukavan klaustrofobisen kohtauksen aikana mieleyhtymiä puski jopa James Cameronin The Abyssista, joka siis tässä tapauksessa vain ja ainoastaan iso kehu. Yleensä mä en ole jaksanut ihan hirveästi huolestua Ethan Huntin kohtalosta näissä elokuvissa kaikista täpäristä tilanteista huolimatta, mutta tämän kohtauksen aikana mä huomasin puristelevani ihan aidosti elokuvateatterin penkin käsinojia, joka on aina merkki siitä, että nyt on onnistuttu jossain. Aivan mahtava kohtaus, jonka aikana kristallisoitu myös se, mitä mä olin miettinyt jo aiemmin elokuva-aikana, eli vähän rumasti sanottuna Final Reckoning on parhaimmillaan silloin, kun se tajuaa pitää turpansa kiinni ja antaa toiminnan, visuaalien ja tunnelman tehdä tehtävänsä. Myöskään näyttelijöiden ja näyttelytyön osalta ei ole tarjolla mitään isompia yllätyksiä, sillä niin monta kertaa me ollaan oltu jo matkassa tämän täysin saman porukan ja samojen hahmojen kanssa. Tom Cruisen kohdalla kuuluu tietysti äimistellä sitä, kuinka rautaisessa kunnossa tämä on edelleen ikäisekseen, mutta herralle on annettava ihan aitoja kehuja myös siitä, miten tämä heittäytyy kohtauksiin muutenkin kuin pelkkien stunttien osalta, ja mun on hyvin vaikea nähdä, että nämä elokuvat jaksas kiinnostaa läheskään näin paljoa, jos niiden keulilla ei olisi aina yhtä intensiivinen ja täysillä vetävä Cruise, ja tälläkin kertaa tämä vilipitön ja kirkasotsainen syöksyminen Huntin rooliin vaan yksinkertaisesti toimii ja sähköistää elokuvaa tuon tuosta, eikä yhtään liioiteltua sanoa, että 62-vuotiaana Tom Cruise on tämän hetken suurin toimintatähti tällä planeetalla, joka on kieltämättä aika jännä juttu, kun ottaa huomioon tämä iän ja sen, että etenkin uransa alkupuolella mies tuli tunnetuksi nimenomaan vahvoista draamarooleista. Muiden hahmojen suhteen ei olekaan sitten mitään sen erikoisempaa sanottavaa, eli kyllä Hayley Atwell on jälleen hyvä, Simon Pegg on jälleen hyvä, Ving Rhames on jälleen hyvä, Angela Bassett on jälleen helvetin hyvä, ja uutena nimenä mukaan hypännyt Nick Offerman oli myös todella hyvä. Toisin sanoen, jos oot nähnyt aiempia elokuvasarjaosia, sä tiedät tasan tarkkaan, mitä sä näiltä näyttelijöiltä saat. Eli kuten tästä varmasti jo kävi ilmi, Mission Impossible The Final Reckoning on aika lailla juuri se elokuva, mitä sen saattoi olettaa olevan, ja lienee sitten ihan katsojasta kiinni, näkeekö tuo elokuva vahvuutena vai heikkoutena. Elokuvasarja suurfaneille se tarjoaa varmasti just sitä, mitä he haluavatkin nähdä, eli tuttua ja turvallista menoa vailla sen isompaa riskiottoa, mutta kaltaiselle niin satunnaiselle kuluttajalle Final Reckoning tuntui loppuviimeen vähän turhankin kaavamaiselta ja perinteiseltä Mission Impossible-elokuvalta, niin hyvässä kuin pahassakin, ja mä oisin toivonut näkeväni siltä jotakin aidosti spesiaalia, tämä ainakin lähtökohtaisesti viimeisen kerran kunniaksi, mutta se jäi tällä kertaa saamatta. Vahvan loppuosiossa johdosta Final Reckoning jätti suuhun ihan hyvän maun ja fiiliksen, että mä sain tältä elokuvalta sitä mitä mä halusinkin, mutta toisaalta päästäksesi tuon hyvän kaman pariin, sä saat lusia melko pitkäpiimäisen ekan tunnin, ja vaikka sen olisikin selvästi tarkoitus saada elokuva tuntumaan isommalta, tärkeämmältä ja dramaattisemmalta kuin koko elokuvasarja koskaan aiemmin, itelle tosta kaikista ryppyotsaisuudesta ja kohtalokkaasta pönötyksestä tuli lähinnä pikkusen pompöösin vaikutelma. Kaikesta näkee ja kuulee, että Final Reckoning haluaisi niin kovasti olla se koko elokuvasarja eeppinen ja uljas päätösosa, mutta hyvin nopeasti käy kyllä selväksi, että se ei ole vaan tarpeeksi rohkia tehdäkseen mitään erityisen repäsevää tai
poikkeavaa, minkä takia se jäisi vahvemmin mieleen, kuten esimerkiksi taannoinen Daniel Craigin vikabondi No Time to Die, eikä elokuvasta tullut muutenkaan semmonen fiilis, että tää olisi ihan oikeasti joku tarinan viimeinen kappale tai päätös, vaan pikemminkin vaan yksi pysäkki muiden joukossa ennen seuraavia osia, joita mä uskoisin kaikesta huolimatta olevan vielä tulossa, ainakin Cruisen omien kommenttien perusteella. Final Reckoning ei ole missään nimessä Mission Impossible-elokuvasarjan heikoin osa, mutta toisaalta eipä silloin myöskään asiaa sinne ihan kärkikahinoihin, eli kaikkinensa se edustaa sitä klassista 3 tähden kammaa, joka ei tarjoa lopulta mitään semmoista, mitä sä muistelisit erityisen lämmöllä vaikkapa viikon parin päästä, mutta sitten taas se onnistuu ihan pätevästi siinä, mitä se haluaa tehdä, eli viihyttää ja kiihyttää sua vilpittömästi ja antaa sulle hetkellisesti just sitä, mitä kaipaatkin eräänlaiseen elokuvamuotoon pakatun pikaruoan muodossa, mutta siihenpä se sitten jääkin. Toisin sanoen ihan pätevä elokuva tässä kontekstissa ja yksittäisenä Mission Impossible-osana, mutta elokuvasarjan ainakin näennäisenä päätösosana ja eeppisenä finaalina ei todellakaan mitään ikimuistosta tai erikoista, ikävä kyllä. Tässäpä oli siis mun omat ajatukset tästä ainakin toistaiseksi viimeisestä Impari-elokuvasta, ja jos sä oot ehtinyt itse käydä katsomassa sen, kerrohan ihmeessä kommenteissa mitä siitä tykkäsit. Joka tapauksessa Poppari kesä 2025 on saatu nyt avatuksi ryminällä, ja koska pitkin kesää on tulossa vielä vaikka ja mitä isoja ensi-iltoja, pistään kanavatilauksen, jos et ole sitä vielä tehnyt, niin et missaa noita videoita tulevien kuukausienkaan aikana. Jos sä haluat jeesata mua vielä tehokkaammin ja tukia kanavaa vielä enemmän, se onnistuu helpoiten kanavajäsenyyden myötä, ja tuota kautta sä pääset käsiksi myös moniin eri etuuksiin, lähtien ennakkokatseluista, 10 bonusvideoista sun muista ja lisätietoa eri jäsenyyksistä ja eduista saat tuosta liityn-napista vaikkapa kanavan etusivulta tai ihan tämän video alta. Tähän loppuun mä haluan kiittää vielä kanavan omaa Tom Cruisen juoksamassa fanklubia, eli totta kai mahtavia sponsoreita, jotka oli tämän videon kohdalla Kaapo, Oisku, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Hannu Lukkarinen, Vihtori Simberg, Erkka Gummerus, Janne Tulonen, Reilona, Shappoot, Pasi Kurki sekä tällä kertaa mukaan liittyvät uudet vahvistukset, joita ei olekaan vain 1, vaan jopa ihan 2, eli Taneli Ketola ja Raku. Mahtava homma, että olette liittynyt tähän hienoon ryhmään, ja mehän jatketaan sitten taas ensi videolla jonkun ihan eri aiheen parissa, eli siihen saakka moi moi!